Joo, täällä ollaan täällä Tokmannissa tällä kertaa. Tokmannissa täällä ollaan. Olen täällä kattelemassa näitä tämmösiä, mitä nyt on näitä BP-paitoja, kun näitä BP-paitoja myydään täällä Tokmanneissa ja näissä muissa halpakaupoissa, niin niitä täällä vähän kattelemassa, mutta ei tässä taida olla mun kokooni ollenkaan tässä, että hän pitää siellä PP-taloskin nyt niin, että näitä, nehän on pitänyt näitä tämmöisiä siellä, jos olette huomannut. Jos olette huomannut, kun olette kattonut PP-tä, niin niillähän on ollut päällä näitä tämmöisiä PP-paitoja, sitten niitä PP-pipoja, mutta niitä ei taida täällä nyt olla myynnissä, mutta ei tässä taida mun kokooni olla. Tässä on vain tää XL ja muuta semmoista. Mut nää on PP-paitoja niinku näette. Jos ette usko. Tämmöset olis kyllä ihan kivat. Nää on kyllä aika kalliita, että tääkin maksaa 14,95 ja tää on XXL tämmönen. Ei oo mun kokooni ihan sentä. Mä sentään mikään XXL oon, mä mikään jättiläinen oo sen. Mutta joo, mikäs koko tää on? Tää on XL ja 19,95, sekin oli kallis. Mikäs koko tää on? Tää on L-koko. Mä en muista mikä mun kokoni on. Mut ei tässä taida mun kokosia niin se ollakaan. Tässä on vain XL ja L ja tämmösiä, että joo. Eipä taida mun kokooni valitettavasti olla. Mä en tiedä sitten, että olisikohan täällä näitä PP-pipoja. Mä en tiedä, niin niitä ei täällä taida olla. Katotaas muuta, kun täällä on näitä PP-hattuja. Mä en tiedä, niitä varmaan täällä taida olla. Ainakin siellä PP-verkkokaupassa niitä taitaa olla. Ei taida olla PP-pipoja. Tässä on vain niitä PP näitä T-paitoja, että pipoja ei taida olla. Kun mä en yhtään muista mun kokooni, niin mä en voi nyt oikein ostaa, että täytyy mun isältä varmaan kysyä, että mikä mun kokoni on, niin katsoa, että onko tässä mulle sopivia näitä. Toisaan tämmönen PP-paita ihan kiva, niin niillä asukkaillakin on tämmösen päällä siellä välillä. Niin. Mutta ei ne valitettavasti löytynyt mun kokooni, kun mä en muista sitä. Niin. Nämä on muillekin aika kalliita, niin ehkä tarjat tää ostamatta tällä kertaa. Ei tämä ole kumminkaan niin elintärkeä, mutta toisaan tommonen oli ihan kiva paita. Muuten kyllä. Joo, mennäpäs katsomaan jotain karkkia. Vähän karamellia katsomaan. Kyllä. Olisiko täällä jotain limsoja? Halpaa limsaa, katsotaanpas. Olisiko jotain halpaa limsaa täällä? Tällä kertaa. Mitähän tää? Tää on mun tietääkseni sitä semmoista rentoutusjuomaa. Mä oon kuullut tästä joskus. En mä tiedä rentouttaaks tää nyt oikeesti. En mä ainakaan usko tämmösiä hömpötysjuomia. Ja on tää jotain. Mind Spa rentouttava juoma, 2,49. Joo. En nyt taida ostaa. En mä ainakaan usko tämmösiä hömpötyksiä. Tää en taida oikeesti edes rentouttaa. Tuskinpa. En ainakaan usko. Joo. Ei ollut siellä mitään limsaa, mitä olisi voinut ostaa. Ostaa vaikka tätä Lidlistä sitä kahvijuomaa, mutta ei nyt täältä vitti mitään ostaa.
Ei viittinyt täältä mitään limsausta, täytyy sieltä Lidlistä käydä ostamassa, kun siellä on kahvijuomia, niin ne on aika halpoja, niin täytyy sieltä käydä ostamassa jotain juotavaa, ei nyt täältä vitti ostaa, kun ei tossa oikein ollut mitään semmosia limsoja, mitä olisin voinut ostaa. Joo. Tässäkin on tämmösiä tietokonetarvikkeita. Mulla on jo tämmöset kuulokemikrofonit, niin mä en tarvi oikeastaan, mutta kunhanpa en huvikseen vaan kattelen näitä, eihän ne tarvi ostaa välttämättä. Voihan tää vaan katellakin. Katellakin vaan. Täällä on kyllä kaikenlaista. Kaikenlaista tilpehöriä täällä Tokmannissa, että täällä kyllä riittää valinnanvaraa. Tämmösiähän nämä halpakaupat on vähän, että riittää valinnanvaraa. Täältä sitten joku jotain karkkia. Otetaan vaikka tämmönen. Tämmönen vaikka. Mä en pitä kahden mitään isoa ostaa, mutta mulla on muutenkin. Joo, tuotetaan tämmönen. Ei nyt viitti mitään kauhean isoa ostaa, kun mä eilen ostin tuossa jo karkkia, niin ei viitti nyt sitten hirveästi ostaa. Tämä on tämmönen pieni tämmönen patukkapussi. Tässä on jotain pähkinänmakuisia ja jotain tämmösiä. Kun mulla jo kotona on semmonen iso karkkipussi, niin ostetaan vaan tämmönen pieni. Mutta joo, mä tästä nyt suunnistelen tonne kassalle päin. Mutta joo. Näihin kuvia ja tunnelmiin.